Terve. Kyselin tässä muutama aika takaperin haastateltavia sinulta, että minkälaisia henkilöitä haluaisit, että haastattelisin tähän mun YouTube-kanavalle. Ja Samuli Mäkisen nimi nousi hyvinkin voimakkaasti siinä esille. Ja Samulihan tunnetaan siitä muun muassa, että hän ajoi Hangosta Nuorgamiin vuonna 2019 polkupyörällä. Eli tämä 1440 kilometriä 61 tuntiin. Nukkui ehkä puolisen tuntia koko matkan aikana. Joten tässä tulee Samulin haastattelu tehtynä vähän niin kuin tällaisella etäyhteydellä. Tällä kertaa mä oon saanutkin haastateltavaksi ne varsin sinnikkään pyöräilijä Samuli Mäkisen. Ei se, että hän työskentelee tosiaan ammatikseen Helsingin kaupunkipyörien parissa kehittää näitä kaupunkipyöräilyä, vaan hänet nyt tunnetaan oikeastaan ultramatkojen pyöräilijänä. Ja hän on polkenut Pohjois-Norjasta muun muassa Etelä-Espanjaan yhdellä reissulla ja osallistunut Pariisi-ajoon ja parikin kertaa ilmeisesti. Voidaankin sanoa, että hänelle pyöräily on työ sekä harrastus. Miten sun mielestä tämä kuvaa sinua? Pyöräily on mukana vähän kaikessa mulle. Mä oon harrastanut pyöräilyä varsin aktiivisesti jo toistakymmentä vuotta hyvinkin. Ja työtä mä teen käytännössä vain pyöräilyn kautta, on jo pitkään tehnyt. Mä tulin tuonne nykyiselle työnantajalle Helsingin kaupungin liikennelaitokselle ylipäänsä kehittämään joukkoliikennettä muuten, mutta sitten kun siellä tarvittiin joku kehittämään nimenomaan pyöräilyasioita, niin se oli aika selkeää sitten, että minä haluan ottaa sen vastuulleni. Olen sitten ollut luomassa Helsingin kaupungin pyöräjärjestelmää ja kehittämässä liityntäpysäköintiä ja muuta tämmöisiä hankkeita tekemässä. 2019 niin sä lähdit sitten polkemaan tuolta Hangosta Nuorgamiin asti. Niin, miksi tällainen pyöräreissu? Joo, mä halusin jonkun oman haasteen. Mä olin ajanut jo noita ultrakistoja ulkomailla ja halusin tehdä sinä kesänä lisäksi jonkun tämmöisen oman haasteen. Olin samana kesänä myöhemmin lähdössä ulkomaille ultrakisaankin, mutta halusin tehdä jonkun tämmöisen ihan oman asian. Ja toi Suomen päästä päähän ajaminen on ollut tavallaan semmoinen haaste, joka oli ollut vuosia jo mielessä, että kyllähän se täytyy joskus tehdä ja toisaalta, että jonkun täytyy kokeilla oikeasti kunnolla, että kuinka nopeasti sen voi ajaa päästä päähän, kun sitä ei aikaisemmin sellaista vakavasti otettavaa suoritusta tavallaan ollut tehty, jos oltaisiin kokeiltu ihan oikein tosissaan, että missä ajassa sen pystyy ajamaan, jos siihen oikeasti keskittyy. Ja se oli ylipäänsä mahtava kokemus tavallaan tehdä tuommoinen iso suoritus, joka on tässä toisaalta kotikulmilla, mutta toisaalta kuitenkin on ihan seikkailuluokkaa, että se kulkee koko pitkän maan päästä päähän. Niin, että sä menit melkein niin kuin samalla silmillä tämän matkan, että et paljon matkaa pysähtynyt nukkumaan. Joo, tosiaan ajattelin lähtiessä, että ajan käytännössä niin pitkälle, kun tulee väsy, jos tulee väsy. Ja se oli siis käytännössä niin kuin toinen aamu sillä reissulla, kun mä aamupäivällä lähdin liikkeelle, niin ajoin siitä ensimmäisen yön läpi ja melkein koko toisenkin yön läpi. Siinä oli 1000 kilometriä takana, oli jossain Rovaniemen pohjoispuolella, niin sitten pysähdyin Torkuille, mutta sekin oli tuommoinen puolisen tuntia ja sen jälkeen ajoin sitten lopun matkaa siitä, että yhdet torkut siinä tuli otettua ihan sen vain tien varressa, ettei mitään suurempia järjestelyitä. Millainen kokemus tämä kaiken kaikkiaan sulle oli sitten? Oli se kunnon itsensä haastamista kyllä. Se oli tavallaan tosi semmoinen selkeä ja rauhoittavakin reissu sinällään, että se tavoite oli selkeä ja reitti oli selkeä. Kaikki oli tavallaan hyvin selkeästi etenevää ja tiesin mitä teen. Siinä ei ollut tavallaan paljonkaan järjesteltävää, vaan se oli vain suoraa ajoa. Ja sitten kun se on ton pituinen, niin siinä ei tarvi varsinaisesti vielä huolehtia siitä, että miten tätä jaksaa montaa päivää. Vaikka se on sinällään kyllä pitkä ja haastava reissu, niin siinä ei kuitenkaan tarvi varsinaisesti ajatella vielä mitään semmoista ravinnonsaannin ja nukkumisen jaksottamista, vaan se voi vaan tavallaan ajaa kerralla täysin. Palvelut on pohjoisessa harvemmassa, mutta niitä on kuitenkin riittävästi, että saa ruokaa kerralla mukaan ja ton ajan voi olla aika lailla nukkumatta, joten sen pystyy vetämään kerralla. Ja sitten toisaalta se, että sai koko
maan halki ajettua tuollaisessa ajassa. Tavallaan laittaa niitä paikkoja mittakaavaa ja kartalle, vaikka mä oon aikaisemminkin ajanut Suomen päästä päähän sinällään, mutta että ne ajaa kerralla, kaiken näkee tavallaan saman päivän aikana, niin se tuo kaikki ne paikat jotenkin lähemmäs vielä, ja ne monet paikat, esimerkiksi Pohjanmaan halki ajaminen, oli sinällään henkilökohtaista, että sieltä kotoisin ja ajoin siitä esimerkiksi mummoni mökin ohi ja vastaavaa tällaista, että kaikki ne paikat, missä on muuten tullut käytyä, niin tuli siinä reitin varrella ohitettua myös ja tavallaan näkee koko sen kirjon, mitä tämä maa on siinä matkan varrella. Ja toisaalta siinä oli kaikenlaisia kannustajiakin hyvin menossa mukana, siis jos tapahtumaa seurasi netistä, ja se oli niin kuin iso asia sellainen henkilökohtaisena haasteena. Kuitenkin yksin ja ilman huoltoautoa, että tuota, se on aika kova saavutus sillä lailla. Onhan se joo, mutta se on se tapa, jolla mä noita haluan tehdä, että nimenomaan omin voimin ilman, että siinä on mitään tiimiä ympärillä, vaan nimenomaan, että se matka ajetaan pyörällä ja se on se haaste, että se ei ole pelkkää tavallaan pelkkää pyörällä kovaa ajamista, vaan että kaikki se järjestely, mitä siinä ympärillä on, kaikki se on omavaraista. Kukaan ei tee mun puolesta mitään, vaan se on koko se suoritus. Kaikki ne järjestelyineen sitä. Itse joskus ajanut Utsjoelta Hyvinkäälle, mutta mä käytin 2 viikkoa siihen aikaan. Ja joskus kun ajattelee vaan silloinkin, niin jonain aamuna tuntui siltä, että viittisikö tästä nyt enää jatkaa matkaa vai pitäisinkö lepopäivää. Mutta minkälaisia tuntemuksia sulle tulee sitten, kun on nyt vuorokaus ajettu ja sitten rupeaa jo vähän väsyttämään? No kyllä siinä tavallaan se on paljon kiinni siitä, että miten siihen suhtautuu alun perin. Tuossa se ensimmäinen vuorokausi meni ihan liitäin, ettei siinä tavallaan, kun oli heti suhtautunut siihen, että tämä ajetaan kerralla, niin tavallaan se ensimmäinen vuorokausi tuntui ehkä siltä, kun usein lenkillä tuntuu joku eka 100 kilsaa. Se meni aika lentäen ohi ja väsykään ei tule sillä tavalla, kun suhtautuu siihen, että nyt ollaan liikkeellä. Ja kun koko ajan pysyy kovaa vauhdissa, niin se pitää pirteen. Tämä tuntuu aika huikealta tuo. Mikä saa sinut tekemään tällaisia juttuja sitten kaiken kaikkiaan? Niin, siinä on kyllä paljon puolia. Ehkä isoimpana asiana siinä on sellainen seikkailun hakeminen. Se, että niitä tekee tällainen jollain aikatavoitteella, se ei ole pelkästään kilpailua, vaan se on paljon sitä, että se tavallaan tuo vielä lisää siihen sellaista seikkailua ja sitä, että on tavallaan joku niin kuin tehtävä tehtävänä. Että pitää ajaa reitti olosuhteista huolimatta olosuhteiden kanssa niissä siinä ajassa ja jatkuvasti edetään. Se tuo siihen lisää tavallaan semmoista seikkailua ja saavuttamista. Mitä haasteita tuleekaan, niin ne ratkaistaan eikä jäädä hautumaan sitä. Se on iso osa näitä reissuja, kun ne tekee tällä tavalla. Ja toisaalta ne on ylipäänsä vaan semmoisia hienoja ja viihdyttäviä tapahtumia. Se on tosi hauskaa yleensä ajaa noita ultrakisoja esimerkiksi. Siinä on ihan niin kuin missä tahansa kilpailussa, jossa semmoista ihan taktikointiakin ja sitä pitkäjänteisyyttä. Toisaalta se on ihan tavallaan matkailuakin. Siinä ehtii pienessä ajassa nähdä paljon, kun ajaa kovaa, niin ehtii parissa viikossa nähdä koko Euroopan. Mä oon aika paljon tavannut näitä tällaisia ultramatkojen suorittajia ja se tuntuu jotenkin jännältä, että se lähtee tekemään tämmöisiä pitkiä matkoja. Minkälainen liikuntatausta sulla noin muuten on? Et sanoit, että kuitenkin jonkin vuotta ollut pyöräilyä, mutta muuten liikuntatausta. No mitähän mä oon kaikennäköistä ulkoilua retkeilyä harrastanut. Retkeilyä niin kuin merimelontaa ja ylipäänsä retkeilyä harrastanut jossain muodossa aina. Ja sitten salilla kävi jossain vaiheessa jotain vuosia tosi aktiivisesti, että se oli käytännössä ihan voimanoston treenaamista, joka ehkä tuonut tavallaan semmoista kestävyyttä kroppaan myös, että tavallaan se auttaa näissä pitkän matkan lajeissakin sillä tavalla, että nivelet ja kaikki lihakset kestää paremmin sen ilman, että tulee mitään vaivoja. Sehän näissä on iso asia tavallaan, että kroppa ylipäänsä kestää sen, että sitä tehdään päivästä toiseen. Ja sitten toisaalta pyöräilyä mä oon harrastanut puoli elämääni jollain tavalla. Jostain 15-16-vuotiaasta asti harrastanut niin kuin pyöräilyä jollain tavalla. Ja sitten nyt 10 vuotta ajanut näitä pidempiä matkoja
Ja ylipäänsä, että on vaan pitkään pyöräillyt paljon, niin se on tehnyt kropasta sillä tavalla kestävän. Se on tuonut sen pohjan tavallaan, sitten siihen päälle voi rakentaa vauhtia, mutta ylipäänsä se, että kroppa on tottunut siihen tekemiseen, niin sitten kestää sitä ja sitä voi jatkaa. Miten sä tulit sitten kehittämään tätä kaupunkipyöräilyä? Joo, mä tosiaan Helsingin kaupungin liikennelaitoksella oli jo muutenkin siellä tavallaan kehittämistiimissä kehittämässä tällaisia sekalaisia joukkoliikenteeseen liittyviä hankkeita. Ja sitten Helsinkiin tuli tuo Helsingin kaupungin pyöräily- ja edistämisohjelma, jossa määriteltiin joitain tehtäviä HKL:n vastuulle, jossa olin töissä, ja todettiin, että niille täytyisi olla tekijä, joten minä otin ne sitten tehtäväkseni. Ja aloin sitten alusta asti tehdä sitä Helsingin kaupunkipyöräjärjestelmää ja parantaa niitä muita tehtäviä, mitä HKL:llä on, liityntöpysäköintiä ja muuta. Silloin se tuli mun vastuulle ja siitä asti olen vetänyt esimerkiksi tosiaan tätä kaupunkipyöräjärjestelmää. Miten se näyttää nyt tämä kaupunkipyöräjärjestelmä? Sitä on kovasti myöskin laajennettu ja noin muuten, ei pelkästään niin kuin Helsingissä. Joo, sehän on ollut ihan mahtava menestys. Sellaisia tavallaan tällaisia nykyaikaisen mallisia kaupunkipyöräjärjestelmiä ei Suomessa siellä silloin vielä ollut. Oli jotain erinäisiä lainapyöräsysteemejä, mutta ei mitään tällaista varsinaista kaupunkipyöräjärjestelmää vielä. Ja nythän niitä on melkein joka paikassa kaupungeissa. Eli ne on laajentunut siitä ihan huimasti. Ja Helsingin kaupunkipyöräjärjestelmä on ollut, jos katsotaan, että kuinka aktiivisesti niitä käytetään, kuinka suosittuja ne on, eli että montako matkaa per pyörä per päivä tehdään, niin tämä on ihan maailman huipputasoa. Niitä käytetään todella paljon. Ja tämänpä takia sitä Helsingin järjestelmää ollaan sitten laajennettukin nyt jo. Tällä hetkellä toiseen kertaan ollaan laajentamassa sitä verkostoa niin, että se kattaa kohta ihan koko Helsingin. Kaupunkipyörien tulevaisuus sun mielestä näyttää olevan, voisiko sanoa samalla niin kuin tämmöinen kaupunkipyöräilyn tulevaisuus? Joo, kyllähän pyöräily tulee koko ajan olemaan isompi osa sitä kaupunkien liikennettä. Varsinkin tällaisissa tiivissä kaupunkialueissa, niin kuin Helsinki pääosin on, niin siellä ei tahdo olla tilaa yksityisautoille niinkään, ja sen täytyy toimia sitten jotenkin kestävämmällä pohjalla, eli enemmän kävelyä, pyöräilyä, joukkoliikennettä, ja kaupunkipyörät on nimenomaan isona osana siinä yhdessä joukkoliikenteen kanssa, niin että se toimii koko se matkaketju, kaikki ne joukkoliikennepalvelut yhdessä niin, että siellä kaupunkipyörällä voi mennä vaikka sitten metroasemalle ja mennä metrolla osan matkasta ja sitten taas loppupäässä kävellä tai kulkea kaupunkipyörällä sen loppumatkan. Niin, että nämä kaikki toimii yhdessä ja siellä pääsee näppärästi liikkumaan ilman, että se vie liikaa tilaa ja toisaalta, että se sopii hyvin siihen kaupunkiympäristöön se tapa liikkua. Kiitokset Samuelille tästä haastattelusta. Kiitokset sinulle, että katsoit tämän videon. Ensi viikolla on jälleen uudet videot, uudet aiheet. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla. Nähdään viikon päästä. Moi moi!